Kuuntelet Klassikin ohjelmaa näyttämöllä. Vieraanani tänään on näyttelijä Ilmari Saarelainen. Ilmari, miten vertailisit työtä televisiossa ja teatterilavalla? No, sehän nyt on tietysti se onnellisin asia, että televisioon hyväksytään joku otto, ja se otto on sitten siellä, se on otto, ja se on siinä. Ja kun se nyt on pari tahoa hyväksynyt, ja sitä mun rahkeillaan niin ainakaan sanoo, että otetaanpas vielä uudestaan, kun tulen olemaan parempi seuraavalla kerralla. Eikä mä tiedä, tosissaan sielläkin täytyy olla. En mä tiedä, ei. Se on, en mä ole huomannut näytteleväni millään tavalla, ikävä kyllä, eri tavalla näyttämöllä kuin televisiossakaan, että ne, kyllä se jotenkin intuitiivisesti vaan sitten suhtautuu. Joskus täytyy teatterilavalla puhua äänekkäämmin kuin ihan niin kuin mikä normaali tuommoinen oletus olisi, että televisiossa nyt pystytään poimimaan hyttysen kuiskauksetkin. Mutta miten valpas, siinä täytyy kuunnella, mitä toinen sanoo sulle tai kysyy, ja siihen pitäisi sitten vastata. Ja se on musta se näyttelemisen A ja O. Ei siinä kai muuta ole. En mä huomaa mitään varsinaista eroa, että mä voisin sanoa, että näinpä televisiossa näytellään, tai riittää tai muuta. Kyllä televisiokuva kestää häkellyttävän paljon tunteita, tunnelmia. Komedia on ilmeisesti genre, jossa olet eniten omassa elementissäni. Onko se näin? No, se ehkä jää juuri tästä television hullunkurisesta voimasta, joka piirustaa ihmisten ympärille jonkun tämmöisen ajatun. Mun täytyy sanoa, että mä oon kyllä nauttinut hyvänen aika monesta. Niin, hienoa, jos saat ujutettua komediallisia aineksia siis vakavaankin asiaan, koska totta kai monimuotoisuus, sehän on A ja O, mutta ja komedian vääntäminen, sallittaako Jumala keutti, se on joskus äärimmäisen tuskallisen vaikeaa saada yleisö mukaan, ja sitten jos ei siinä onnistu, niin sitähän voi siirtyä johonkin itsensä ruoskintalahkoon, kun harmistuu. Että ei pysty, vaikka olisi emmeet siihen. Mutta kyllä, no, ihmiset voi sanoa, niin kyllä mä oon nauttinut niiden komediahommien tekemistä. Toki, eihän sitä pääse pakoon, mutta kyllä näyttelijän työhön kuuluu paljon, paljon muuta. Oikeastaan aika ihania asioita. Mä luulen, että olisinkohan mä jossain hoitolaitoksessa, jos ei sais niin monelta kantilta yrittää elää tätä elämää. Olkoonkin, että ne on kuin muun tekstiä ja ikään kuin valheita ehkä sinulle itsellesi, mutta kyllä siellä saa purettua kummallisia asioita ulos. Ja mä en tiedä, ehkä mä puhun laittomasti, mutta joku suvaitsevaisuus kyllä kasvaa tämän työn myötä. Palataan nyt taas musiikkiteatteriaiheeseen. Kuten jo sanoit, rooleja, jos olet joutunut käyttämään laulutaitojasi, on ollut urallasi melkoinen määrä. Onko ollut tapauksia, jos olet ajatellut, että hyvänen aika, tätä roolia en tule klaaraamaan? Oh, kyllä. Ensimmäinen oli 70 kai Viljauvinen sai taustanauhan puolitoista, melkein 2 tuntia, pieni jazz-ooppera, voisi sanoa, Prahasta. Sen nimi oli Kalliisti maksettu ilonpito. Ja sitten kun jouduttiin esiintymään, no siinä oli taitavia, Maija-Liisa Majanlahti, Veijo Pasanen, Esko Roinen, Salme Laaksonen, ne kaikki lauleli mun mielestä niin kuin enkeleistä seuraavat, ja mä vinguin siellä mukana. Mä että kun nauhan kanssa tappelee, tosin meillä oli Leonid Bashmakov, upea henkilö, joka etusormella tako minunkin lahoon telkänpönttööni niin kuin tätä medolia maailmaa ja kuinka monta ja koska kiinni otot ja kaikkea muuta. Ja kyllä mä muistan, kun se saakelin nauha lähti pyörimään, niin kyllä se aikamoinen savotta oli ja joka ilta. Mutta sitten kun siitä oli selvinnyt, niin oli aika hyvä olo, että oli tehnyt jotain.
Mutta vaikeuksia siellä oli minulle ainakin kovasti, kiinniottoja ja semmoisia. Ja sitä paitsi, kun nauha pyörii, se on tarjottava oikeita iskuja ympäristölle. Ei auta, että laulelen tässä nyt Puttepossun nimipäivää, kun se ei ole sinne päinkään, mitä pitäisi tuottaa. Että se on yksi peljästys ollut. Ja toinen oli My Fair Ladyssä sitten se Jannu, joka huuhailee siellä kotikadulla ja odottaa, että Elisa ilmestyisi jälleen noin kadulle tai muuta. Kun se menee aika korkealle se laulu, se menee edelleen aika korkealle sen pojan laulamiset. Ja sen kanssa mä olin aika paljon ymmällä, mutta no, ystävällisesti kaipa siitäkin sitten jotenkin selvittiin ilman ruoskaa. Tänään puhutaan teatterista näyttelijä Ilmari Saarelaisen kanssa. Ilmari, minkälaista musiikkia sinä kuuntelet? Nyt, no, kaiken näköistä. Koska silloin, kun mä oon ollut nuori, niin muistaakseni ei ollut kuin Elvis Presley ja Polanka, jotka oli niin kuin nuorisolle tarkoitettua. Ja sitä kautta suomalaiset versiot niistä jäi vähän loitomalle, vaikka niitäkin esiintyi aika paljon. Ja sitä kautta, mutta yhtäkkiä jotkut hullutukset, esimerkiksi ruotsin kielellä Povel Ramel ja muuta, niin on varastanut mun sydämeni ihan täysin, että on tullut hankittua kaiken näköistä kirjahyllyyn. Ensin vinyylejä, sitten näitä tämmöisiä CD-DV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 D-D
niitä vinylejä täytyy kohdella lämmöllä ja lempeydellä, jos haluaa nauttia niiden sisällöstä vielä. Mut mä en tiedä, missä vaiheessa mikä musiikki iskee niin, että se luikertelee kauniisti sanottuna ihon alle ja jää sinne ja odottaa uusintaa. Ja sen kestää ja sietää. Ja haluan kuulla nyt sen. Ja on aikakausia, jolloin yhtäkkiä huomaan, että mun autoradiossani soi pelkästään classic. Ihan totta, vaikka sieltä tulisi mitä, niin se on se, joka pitää. Tai sitten yhtäkkiä olen ottanut levyjä ja huomaan, että siinä on Ella Fitzgeraldia 4 kappaletta. Tai siis 4 levyä kokonaan. Ne on, tai yhtäkkiä rouva Pirkko Mannola soi meillä, koska pieni pojanpoikani on ihastunut, hän on vuoden. Ja hän on leppynyt yhdellä matkalla autoajelulla nimiseen kappaleeseen, joka nyt on annettu hänelle 1-vuotissyntymäpäivän lahjaksi. Toivottavasti hän nauttii siitä läpi elämänsä samalla tavalla, kun hän on pitkäveteisyyttä vastaan tapellut auton takaistuimella kahlehdittuna näihin istuimiin. Niin rouva Mannola on laulannut tätä autoajelulla ilosta melodiaa ja vauva on ikään kuin selvinnyt siitä pitkäveteisyydestä. Puhuin tästä Pirkko Mannolalle, että onpa hyvä, että opetat lapsen alusta saakka kuuntelemaan hyvää musiikkia. Mä olen aivan samaa mieltä kanssasi siitä. Ilmari Saarelainen, kuinka paljon käyt itse teatterissa ja minkälaisista esityksistä pidät eniten? Mä tiedän. Menisin aina oopperaan, jos pääsisin. Se on teatteri. Viihdyn kyllä kuuntelemalla musikaaleja, mutta musiikkia, jos on tarjolla, niin aina haluaisi mitä vaikeampi teosta ja muuta, että pystyisi itse nuuhkimaan sitä hiukan etukäteen, että pääsisi siihen musiikkimaailmaan helpommin sisälle ja näin. Mutta ei tästä kauankaan. Mä olen käynyt Lahdessa kuuntelemassa Aleksis Kiven 7 veljestä. Mä olisin voinut istua siellä varmaan vaikka 16 tuntia kuuntelemassa sitä kieltä ja millä pieteetillä ja rohkeudella, kauneudella se tarjottiin meille. Siis se oli jotain, vähän niin kuin olisi joutunut pesukoneeseen ja pistetty vielä joku huhteluaine perään. Mä tulin niin hyvällä mielellä ulos sieltä. Ja sitten en mä voitu käteen oikeastaan tietää, mikä räjäyttää mun makuni ja estää mun rasterini, että mä viihdyn jossakin esityksessä. Kellariteatterissa joku sellainen mobile horror ja mikä meni aivan, kyllä 3 kertaa täytyy käydä katsomassa sekin esitys.
Ja sitten yhtäkkiä muistan Edith Piafista ensimmäisen version, jossa oli suomeksi käännettynä hänen laulujaan, jota Kristiina Elstelä lauleli Turussa. Sinne piti mennä 5 kertaa Tampereelta, koska mä voin kuvitella, että ne kauniit laulut, joita rouva Piaf tarjoilee, että ne saattoi olla niin satuttavia suomennettuna, että ymmärsin, varmaan Esko Elstelä on lähellä totuutta, kun hän on ne kääntänyt sisarelleen, että ihan niitä pakotin vähän sukulaisiakin Kaislikosta sieltä länsirannikolta, että on mentävä Turkuun katsomaan sitten se esitys, että tiedätte. Ja nyt sitä tarjoillaan sitä samaa versiota ilmeisesti Kotkassa, Kairo-nimisessä ravintolassa. Siellä on Pia Lunkkaan päätehtävissä ja mä haluan nähdä sen. Näenkin sen tänä keväänä. Tai kuulen myös ja näen. Että en mä tiedä, millaisessa. Sitten, no, kyllähän sellaisia menestyksiä, missä itse, jos saan olla mukana omassa teatterissa, on ollut niin, että voi kun ei olisi vastakappaleessa mukana, että pääsisin useammin istumaan salonkiin. Onkohan mä parempi siellä salongissa istuja kuin näyttämöllä teputtaja tulee välillä mieleen, mutta joku nautinto siinä on sitten. Ja naapuritalossa, mä en tiedä. Mä käytän sanaa kateus hirveän usein, mutta se ei tarkoittanut sellaista rumaa kateutta, vaan jotain positiivista, että jospa osaisin tuommoisenkin taidon, kun niin nauttii semmoisesta, kun jotkut on, tekee esimerkiksi 25 hahmoa näyttämällä. Ja ne kaikki on herkullisia. Mun mielestä mä aina vaan mä, eikä mitään muuta kuin mä. Ja sitten joku tarjoilee omasta minuudestaan pulppua semmoisia asioita, että voi ymmärtää, että mistä toi taito tulee. Mitä tekee Ilmari Saarelainen silloin, kun hän ei ole näyttelemässä? Jaa. Tällä hetkellä mä olen aupairina sille pienelle 1-vuotiaalle tyttären pojalle, pikkuprinssille Alvar Herralle, mutta rouvan kanssa tosin en mä. Sille ei 4 kättä riitä aina pienelle vintiölle. Mutta kyllä. No, kyllä suunnittelen melkein, että pääsisinkö johonkin operaan esimerkiksi, vaikka ulkomaan päälle. Ja useimmiten, jos tulee joku lomamatka, niin mieluummin semmoiseen kaupunkiin, missä saattaa olla kuin Berliin, jossa on 3 operaa vaihtoa, että sieltä saattaa löytää joku sanoo, että tuohonpa haluan nähdä. Ja hylkää vaikka rouvan hotellihuoneeseen, joka ei välttämättä jaksa istua kaikkia läpi niin uutterasti kuin minä. Myös pettymyksiä voi tulla, mutta tai Pariisiin, kun sielläkin sentään 2 operataloa ja ja Tukholma tuossa vieressä, sielläkin on nykyään jo kuninkaallisen oopperan, onko se nyt kaupungin opera tai tämmöinen, mutta ja Tallinnassa tämän tästä käydään. Mä olen menossa sinne nytkin 24. päivä, kun eiköhän se on kyllä operettimella, että onko se Childers Fürstin vai mikä siellä menee, mutta lippu on kumminkin ja aamulla lähtee ja illalla pääsee kotiin. Ja rouva kysyi, että oliko kiva esitys. No ei hullumpi. Ilmari, palasit juuri Oulusta, jossa esitit hauskan monologiesityksen Parasta ennen. Jäit 5 vuotta sitten virallisesti eläkkeelle, mutta työnteko näköjään se kun vaan jatkuu. No, kyllähän se imartelee vaan, että kelpaa. Yhtä hyvin voitaisiin siirtää syrjään, että menepä sinä ukkeli siitä vähän loitommalle, anna taitavien ihmisten hoidella. En mä tiedä vielä syöväni kenenkään leipääkään. Kyllä. Ainakin mä olin nuorempana, kuvittelin ainakin olevan niin kuin saavani niiltä ihmisiltä, jotka oli kauan siellä näyttämöllä ollut. Ja ei kaikki vaivautunut sinua nyt välttämättä neuvomaan tai opettamaan, mutta se suhtautuminen siihen työhön ja sitä kautta kai jonkinnäköisen rauhan löytäminen siihen, kuinka tätä työtä vaan sitten tehdään ja kuinka siellä näyttämöllä oikeastaan vaan hölmösti sinut, kuinka siellä vaan ollaan.